kaupan rovailee. Minä tiedän, laitetaan 10 miljoonaa meetwurstia. On pienen ikäni ollut 50 grammaa. Minä en oo varmaan 10 lauantaita. Minä en oo kiinnostunut enää pitkään aikaan. Kännissä on kiva olla, kännissä kutkutaan. Kännissä kirjat permannolla ja murheita hukuttaa. Suuna päänä sukan varressa meetwurstia näin kesäkuumalla. Mä ajattelin tehdä 10 miljoonaa meetwurstia. Se säilyy sukan varressa.